lie here all alone. I'm thinking twice what to do. It's all I can do just now. The longing seems to land. It's not so sad for us. You're in my heart. Inside my mind I feel alone. In distance but so near. If locked inside or home. I ask you to feel the same. Come on! Why just I feel so sad? With things we had together. This time is not as ever. Longing we led together. We have the sisters that. Seuraava on workaholic fool. Let's save us and I come.
Mitä Rysköölle? No se on ihan perkeleen hieno kuulla, että kuuluu hyvä. Tää taitaakin olla aika erikoinen valoilmiö tuolla taivaalla ollut tänään. Siellä on paistanut aurinko. Onkohan kolmas kerta tänä kesänä? Niin. Äskeinen biisi kertoi työnarkomaanista ja... Sen nimi oli Workaholic Fool ja seuraava biisi kertoo miehestä, joka kuopataan kuurejalan syvyyteen. Se on vissiin joku sorttinen hautajaislaulu sille ihmiselle. Dead buried, 6 feet under. Pikkusen leppoisempi pala. Äsken se tuli vähän turhan kiire. Ei tollasia saa liikaa soitella. Saa musiikista selvää kuin nimellä. Seuraavaksi vedetään After the End. We'll be right back.
kiitoksia! Seuraavaksi vielä tähän biisi, mistä on tehty muun muassa musiikkivideo täällä Suomen komiaismettis. Siinä juoksoo mies resusis vaatteis mettässä tuota niin rumakin kaiken lisäksi. Juoksoo itseänsä pakohon siinä. Mun laittaa. Pieni legendaarinen bändiesittely. Rumpujen takana kinnaa vettä, ylä-häkkisen Marko. Vassua paukuttaa kotolammen Mikael. Ja koskettimien takana on Mika Maunus. Kids 1. Se tossa vetikin ennen meitä. Toisella projektilla se keikka. Vähän erilaista musiikkia kuin toisella bändillä. Pikkuisen. Ja itse asiassa mun nimi on vaan Perämäen Kimmo. Ei se kummemmin. Sanonko mä kaikki? En mä sano. Valomies on paras. Valomies on paras. Sitten se seuraava biisi saa aloittaa tuo meidän kosketinsoittaja Mauluksen Mika. Ja biisin nimi on Retired Monster. Siinä biisin sanoissa jää hirviö, sellainen
jota pikkutenava pelkää. Tai ainakin itse pelkäsin pikkutenavana sellaista hiipiötä. Se asuu komerossa ja tulee sieltä pois. Peljättää, vie sinne komeroon yöllä tai jotakin. Seuraava biisi kertoo sellaisesta monsterista tosiaan, joka jää eläkkeelle. Sitä ei enää pikkutenava pelkää. Biisin nimi on Retired Monster, eli niin kuin eläkkeelle jää hirviä. Repikää siitä huumoria sitten. Aloita, saatana. Eläkkeelle tuo hiltiö. Seuraavaksi soitetaan sitten sellainen biisi, joka löytyy meidän tulevalta levyltä, mikä on tällä hetkellä nauhoitettu. Muuten kokonansa paitsi laulut, millä puuttuu. When the Angels Left. Just to say, when our age
shells live, they won't come back. Away from darkness, stay alone, free from all pain. Going home again, the angels fly away. We'll be right back.
Nyt siirrytään taas 10 vuotta taaksepäin. Sen niminen biisi kuin Touch of Greed. Se kertoo ahneesta paskiaisesta. Rosvosta vissiin. Eikö ollutkin Mari? Jostain sellaisesta. Aivan sama. Touch of Greed. Pari biisiä jäljellä. Hyvä. Pari biisiä iltaa jäljellä. Sittenhän Rysköötä ohitte, kun mulla on soitettu. Ei vaiski. Tuota niin, seuraava taas aika vanha biisi. Menni diskaan.
Kiitoksia. Seuraava biisi on meidän osalta illan viimeinen biisi. Siinä mennään vähän lujaa. Preacher Bones. Come on.